He's so fast. Snowing. Oh my god. Michael Jackson. No hei Santtu, hui olipas se valtavan upeasti laulettu. Voi että, tosi kiva nähdä sinua pitkästä aikaa. Onko sulla kaikki hyvin? On joulupukki, nyt on kaikki hyvin. Santtu, missä sinä olet ollut, kun me olimme niin valtavan huolissamme? Me jo luulimme, että olemme kadottaneet sinut. En minä minnekään kannonnut. Te ette vain huomanneet minua, kun teillä on niin kiire aikuisten asioiden kanssa. Minä etsin joulua, joka myös löysin. Niin, ei lapsi ollut kadonnut mihinkään. Kiireensä keskellä vanhemmat eivät vain nähneet lasta. Their son had not disappeared, but in their hurry they just did not see him. Ja mikä pahinta, kiireessähän unohtuu aina kaikki, mikä on tärkeintä. Kuten halaaminen. Yeah, and as the worst part of everything is that in a hurry you forget all the most important things, like hugging. Voi Santtu, anteeksi. Tästä lähin minä lupaan jättää työpuhelimen työpaikalle, minne se kuuluukin. Anteeksi Santtu, minäkin lupaan tästä lähin parantaa tapaani. Oikein loistavaa äiti ja isä. Ja paljon kiitoksia sinulle Santtu. Minä luulen, että sinun ansiosta me kaikki löysimme sen oikean ja aidon joulun hengen. Kiitoksia! Kiitoksia Santtu, kiitoksia kaikki! Bravo! Bravo! Bravissimo! Ja oikein hyvää iltaa teille kaikille, rakkaat ystäväni. Olen valtavan iloinen siitä, että saan olla tänä iltana yhdessä teidän kanssanne. Arvoisat rovaniemeläiset, olen ylpeä siitä, että saan olla mukananne tekemässä kotikaupungistamme maailman satumaisinta joulukaupunkia. Ja te kauempaa saapuneet vieraat, olkaa lämpimästi tervetulleita Rovaniemelle. Tänä iltana te olette osa meidän joulukansaamme. My dear friends, it makes me so happy to be with all of you here. Yes, we ended it finally. My dear people of Rovaniemi, working together with you to make our hometown the most fairy tale-like of town in the whole world is something that makes me feel very proud. And to all my dear friends that have traveled to be with us today, let me tell you how nice it is to see you here in Rovaniemi this evening. So wonderful that you are enjoying our Christmas festivities together with us. Viime vuosina minulta on pyydetty yhä useammin joululahjaksi aikaa. Kaikenikäiset ihmiset toivovat enemmän yhdessäolon hetkiä, kalenterien punakynämerkintöjen muuttumista perhosten tanssiksi ja iltasatujen jatkumista aamuhetkien tarinoina loputtomiin. Niinpä, tänä jouluna minun oma joulutoivomukseni on,